uusi koululaukku. Eiks se oo siisti? Ei oo aika kalliskin varmaan ollut. Tiukkaa, Pepa! Hyvää huomenta! Nouskaas kaikki ylös! No huomenta. Kerttu, tämä koskee myös. Hei Kerttu. Älä viitti! Sieltä tulee heti Maidera. No niin, ja kukas on poissa? Ville tuolta. Mitä me tehdään viikonloppuna? Hypätään tiettyy. No niin, mistä se puhutaan viime tunnilla? No Kalle hakee. Niin, meni rahat Mitäs tärkeää tapahtui silloin vuonna 1917? Mä tiedän tän! Sekä, jos on rahasta, niin... Ketä maksaa? Ottakaa sitten tehtäväkirja Teesille! Sieltä sivu 72. Tervetuloa 8, 9, 11 ja 12. Teihin! Kerttu myös! Tylsää, ikävää, mua närästää. On historia tyhmää, sitä vähän päntätään. Opekiva lässyttää, kauan tää viel kestää. Loppua en näe, mua ällöttää. Tehkääs nyt niitä tehtäviä! Viikon loppu mua kiinnostaa, kun kavereita nähdä saa ja bailataan. Oi kun mä näkisin sitä Tarmoakin Ihana liimalenki oikein! Älkää te hiljaa! Tää historia kiinnostaa mua. Ja haluun kuulla, mitä Maikka opettaa. Toi vinko pitäis lopettaa. Historia on osa elämää. Teillekin tekisi hyvää oppia ajattelemaan, mitä tapahtui päällä maan ja tapahtuu parhaillaan. Ai jaa. Ei niinku nyt vedetään kymppejä historiasta. Tehdään tehtäviä koko ajan joo. Luetaan joka tunnille. Ja teette huomisesta sitten kaikki tehtävät! Pössy, Jouko! Heitä pari! Tupakointi vaarantaa terveytesi. Joo, mä tiedän sen. Tupakointi tuo sun keuhkoseen! Joo, mä tiedän senkin. Kulman taakse kuitenkin, häippää niin kuin toisetkin. Säkkän törkää suuhuni, räpsähtää kerran sykkäri ja räki palaa! Räki palaa! Räki palaa! Räki palaa! Mä muistan ekan norttini, kun Keta sen mulle tarjosi. Mä yskin ja äisin ja puhisin, aivan tukee, vaan meinasin. No nyt on vanha tekijä, nikotiinin ystävä. Siis kulmaan taakse minäkin, häippään taas niinku toisetkin. Ja sätkään törkkään suuhuni, rapstaa kerran sytkäri ja räki palaa! Räki palaa! Räki palaa! Räki palaa! Ei saa mennä nurkan taa, ei saa polttaa tupakkaa. Koko nurkka savua.
apua! Ehti tumpatkaa! Urheilijoita mukavasti. Ei sovi, joku on siellä. Ja ketako se vielä siellä on? On käytöksesi aivan mahdoton. Sun vetostelysi nyt riittää saa. Nyt mennään ja puhutaan. Oli muijalla vähän menoa taas. Oli sillä lauantainakin. Olit sä siellä? Joo, voitteko te kuvitella, että 5 jätkää samana iltana? 6. Tai en mä laskenut. Joo! Tiedättekö te? Mä oon jo kauan ihmetellyt, minkä takia toi menee aina ihan vaikeaksi, kun puhutaan ketasta. Lissu hei! Joo, Oliko sulla joo. kivaa siellä diskussa? Nyt se vaihtaa puheenaihe. No eipä ollut. Ripa tuli sanoa, että adios, se on loppu nyt. Sit se oli loppuilla jonkun Ullan kanssa. Sua rakastan tai rakastin tai sitten en ollenkaan. Sä kainalosta toisen tuut ja sanot loppua tää saa. Kaiken sen jälkeen isoksi kai kasvan, tai sitten en milloinkaan. Kai oikein joskus löydän sen, tumman taivaallen sinisilmäisen. Täytyy kestää alusta aloittaa, tuota palapeli uudestaan. Ja silti tiedän, sitä valmiiksi en saa. Pyrin ihan kulmaan kyyneleet, tahdon sinut unohtaa. Tahdon sinut unohtaa. We are learning English now, that's why we all are here. This language is so nice and dear to me. Opit englannin, kun opit, kaikki onnistuu. Sä sanot vaan reilusti I love you. Baby, voit kiroilla sä kivasti, oh bloody hell. I can tell it's gonna work out fine, baby. Syvälliset sanoitukset iskelmien avautuu, ne ymmärrän ja käsitän, sillä I am learning English now. I am learning English now. I am learning English now. We are learning English now. We are learning English now. We are learning English now. Oh yes, this language is the key to the world. You can open up any door, baby. Sanon kaiken englanniksi fiksummin. En syö nakkisämpylää, vaan hot dogin ja siksi We are learning
Now. Right, all right. Excellent, excellent. Sit down, sit down. So, let's go into the subject of the lesson today. Up. Looks like a mess. Would you please, Tuija Tottelman, come and clean the blackboard? Yeah, right away. Yeah, very good. A bit quicker, you know. There's a whole thing you have to do. Yeah, right. Very good. I would say excellent. Yeah. Giggling about, yeah. Okay. Right. You may go. And up. What did I do? Sorry. I was very clumsy, but would you please lift it up? My back is a bit ill. Sure. Yeah. You may go back. So, oh, this is very wet. So, let's start from this one. It's in England, and it's a part of the United Kingdom. What is the name of this northern part? You still there? Scotland. Excellent. Scotland. Right. Right. I can tell you, I love you. And here's the second part, here in the south. What is the name of this one? The name? You don't know. It's Wales. Wales, right? Right. And this island here is called Ireland. And here's the northern part of Ireland. So this is a very silly question, but what is the name of the northern part of Ireland? It's the Northern Ireland. Yeah, it was the Northern Ireland, and here is also an island, a bit smaller, and it's very known of its motorbike races, isn't it? And what is the name of that island? May I ask? The name of that island? It's the Isle. Hey, it's the Isle of Man. Right? Right. If this is the Isle of Man, what is this then? You, young man. Isle of Woman. Isle of Woman? No, it's not the Isle of Woman. But anyway, you are not allowed to have a cap during my lesson, right? Right? Right, sir. Right, sir. Very good. So, I didn't hear the name of the island. Now, what is the name of the island? You tiny little girls there, you know the name. I may sometime tell you. Well, anyway, the name is the Isle of Wight. Now, let's say, or should I say all together. All together. No. If I say all together, you shouldn't say all together. All together, if I say all together, the Isle of Wight, you should say all together, the Isle of Wight. Now, second time, say all together, the Isle of Wight. The Isle of Wight. Right, right. Very good. Anyway, we are human beings, and we should take care of ourselves, and we should always eat. And may I ask you, what time is it now? It's lunchtime. Päivää! Istukaa, olkaa hyvät. Ja kuten te tiedätte, meillä on tällä tunnilla
minulla koe. Ja tehän tietysti saatte käyttäytyä kokeessa. Eikä sitten luntata. Ja sitten hiljaa. Niin? Voisiko mä saada uuden paperin? Pena, hei! Heitä se vatupassi! Joo! Eiks tolle metelille voi mitään? Siellä näköjään remontti. Siellä on remontti toisessa luokassa, koittakaa keskittyä. No niin, eikö se ole meidän lakisääteinen kahvipausi jo? Taitoa! Niin? Voisiko mä saada vielä yhden paperin? No ei tässä ole enää hirveästi aikaa. No niin, ja tuodaanhan ne paperit sitten ensimmäiselle pulpetille. Heti! No? Chori vaan.
Nikkilä, Kokkola, Nakkila. Nikkilä, Kokkola, Nakkila. Nikkilä, Kokkola, Nakkila. Zimbabwe, Sipo. Zimbabwe, Sipo. Nikkilä, Zimbabwe, Kokkola, Sipo. Nakkila. Zimbabwe, Nikkilä, Sipo. Kokkola, Peru. Nikkilä, Lima. Kokkola, Nikkilä, Kokkola, Zimbabwe, Sipo. Nikkilä, Zimbabwe, Sipo. Zimbabwe, Kokkola, Zimbabwe, Kokkola, Zimbabwe, Mato Grosso, Nikkilä, Porto Velho, Nikkilä, Kokkola, Amazon, Nikkilä, Virta, Nikkilä, Kokkola, Virta, Kokkola, Nikkilä, Ahmedabad, India, Nikkilä, Niili, Haati, Nikkilä, Kokkola, Karja, Nikkilä, Kokkola, Karja, Nikkilä, Kokkola. Ja ensi kerralla opiskelemme Neuvostoliiton maantietä. Ripa, hei. Niin? Kuinka sä eskit sen nullan eilen? Jaa, se Ulla, no se oli ihan helppo homma, kato. Mä vaan menin sen luo ja kysyin, että otat sä purkkaa. Jaa, no mitä sä sit sano? No ei se oikein sanonut mitään, se on niin selvä homma, että sit mä vaan tilasin taksan ja mentiin meille. Ja mutsi maksoi. No eikä maksanut. No ei, niin me mentiin mun mopolla. Sitä vanhalla. Oot sä muuten huomannut, että tuolla Ramilla ja Maisella jotain vispiläkauppaa? Mut eihän niillä oo kauppaa. Tyhmää! Enkä oo. Minkä merkkistä purkka oli, jota sanoit sillä? Se oli Tahvo. Nyt se levis. Ostasit kunnon mopon. Sitä paitsi 5 kertaa, kun nivuset palaa. Ai jaha. Tähän on kuule faijan perintökalu. Niin, että jos ei kelpaa, niin antaa vetää vaan. No moi jätkät. Tulin just hammaslääkäristä. Ja se tyhmä akka paras mua suoraan hermoa. Sattuu niin saatanasti. Oisko teillä heittää mulle yhtään röökiä? Ei. No ees hiluja, että mä voisin käydä ostaa sitä röökiä. Mulla on hiluja. Kiva. Ai niin muuten, Rami. No mitä? Maisa oli mun kanssa samaan aikaan siellä hammaslääkärissä. Mitä sitten? Se käski lähettää sulle terveisiä. Tossa se nyt tulee, mitä mä teen, mitä oikein teen. Nyt se kattoo mua, mitä mä teen, mitä oikein teen. Uskaltaisko mennä jutteleen, mitä teen, mitä teen. Nyt se tulee tänne päin. Voi kun voitais olla lähekkäin.
Moi. Terve. Tykkääksä sä porkasta? Joo. Ai jaa. Mulla olisi tahvopurkkaa. Mä rakastan tahvopurkkaa. Ai jaa. Kaikki paikoillenne ja kirjat esille. Ai, sattuu, opettaja rapattaa, ai. Heti paikallesi! Kato nyt se ilmettä. Meni just niinku suunniteltiin. Ja Raimo Räijätsalo, missä on sinun kirjasi? Mä en oo mitään kirjoilla monen vuoteen. Mä oon polttanut tää jotain. Hyvä on, Raimo. Tästä puhutaan sitten tunnin jälkeen. Tuu keskenässään mä! Ulos! Taas lentänyt! Ollaan ulos! Tää oli huudon tulos! Tuo opettaja! Tyhmä on! Vanhemmalle onneton! Sillä olen jengissä vähän niinku kinginä. Kaverit kun kunnioittaa ei tarvi maikat kiinnostaa. Jos joku autoa käy, niin ei se leuka kohtaan näy! On asemaani tärkeä, mut onko siinä järkeä? Jos tuntee nimen salaa näiden anna mitään ulospäin, mut valuuta ei ole tästä! Oikeasta elämästä! Jaa!
Terve! Ai, kato morjes. Hei, mikä tää on? No, skiittamat ei puhutais. Jätkä Jukko Väsänne. No ei siinä kauan mennyt. Hei muuten, No. 3. kerta kun tänään lensin pihalle. Pistä jätkä paremmaksi. Pistä ihan milloin vaan. Katsotaan huomenna. Joo, seli. Ani muuten, haluatko sä röökkiä? Mä ostin poken viime lauteen. Okei, anna vaan. Avuton. Anna tänne. Saaks mä pari? No ota vaan, mulla on varaa. Kytty. Raimo Rahja, sisälle! Fiksu ämmä. Eikä se niinku kiljuu sut pihalle ja sit se ruinaa takaisin. Sais luvan päättää niinku mitä se oikein haluu. No, Raimo, sisälle! Jos se vielä kerrankin huutaa, niin mä en mene. No mene nyt vaan. Se saa en hyppyä. Kyllä se saa hyppyä, jos et sä mene kuitenkin. No okei, mä menen. Skitta mennä siellä. Mä täällä kuljen ja usein yksin jään. Mä silmät suljen ja silloin kaiken näen. Oon ollut tyhmä todella. Nyt sitä vasta aloin ajatella. Jos mä oon kovis, mä en voi edes itkeä. Mun täytyy olla luja ja sitkeä. Tämmönen en haluis oikeesti olla, mut on pakko, jos hyväksytyks haluun tulla. Huomenna taas vedän pillifarkut jalkaan ja sama paskaruljanssi alusta alkaa. Kait mä sitten jatkan niin kuin aina ennenkin. Värjäten hiuksia ja meikaten rohkeimmin. Joskus vielä koittaa sellainen aika, kun mä opin mikä on elämisen taika.